Moi, mä oon Kaisa, toinen Pompsupin yrittäjistä. 13 vuotta kohta yrittäjyyttä takana. Moi, mä oon Anu. Ja mä oon nyt se toinen Pompsupin yrittäjistä ja me ollaan nyt myymässä meidän yritystä. Kyllä se vähän mietitytti siinä, että kun se on vähän niin kuin se oma lapsi nyt ollut toi yritys ja aika kiinni siinä, että mitenkä muut osaa sitä sitten jatkaa, että kun se on meidän tekemä juttu. Sitten siinä kyllä, kun sitä pyöritteli mielessä ja siitä yhdessäkin juteltiin, niin se, että ei se ole enää meidän juttu, että se on se Pompsup, mutta siellä on eri ihmiset ja he saavat tehdä sen niin kuin itse parhaaksi näkevät ja uudella innolla ja se tarvii nyt uutta intoa siihen. Eli silloin, kun me niin kuin lopullisesti päätettiin, että kyllä tämä oli nyt meidän osalta tässä, että nyt meidän on aika tehdä jotain muuta elämässä. Silloin niin kuin toisaalta oli sellainen helpottunut olo, tai tuli sellainen, että nyt se päätös on tehty, koska itse sen päätöksen tekeminen on ollut niin kuin tosi vaikeaa. Ja jotenkin sitä ajattelin jotenkin yksitoikkoisesti siinä, että mitä nyt tapahtuu, että onko tämä virhe nyt sitten lopettaa, ja löydänkö mä tai me ikinä sellaista enää, mistä tykkäisi ja nauttisi yhtä paljon, mitä kuitenkin tästä on nauttinut. Siinä oli niin kuin sekavia tunteita. Siinä oli, niin kuin, oli välillä oli ihan, että jes, tämä loppuu, että nyt ei enää tarvi, niin kuin, ei tarvi näistäkään asioista stressata ja näin. Mutta sitten oli sitä sellaista, että mitä mä nyt teen. Tähän asti oli ollut sellaista pientä aaltoilua, mutta ehkä sitten ne omat suurimmat sellaiset niin kuin kuohunnat tuli vasta siinä vaiheessa, kun ilmentyikin ostaja. Niin sitten tuli niinku sellainen, en mä tiedä, haluanko mä sittenkään myydä tätä. Mulla tuli sellainen, en mä tiedä, varmaan jonkunlainen paniikkinappula tai sellainen, että ei, että mä en ole nyt yhtään varma tästä asiasta. Ja tää on niinku meidän luomayritys ja miten, että kestänkö mä sitä, että tehdään asiat eri lailla. Ja kyllä se sitten siinä, se mielikin niinku tasaantui ja näin, mutta siinä mä koin sen isoimman niinku tunnemyrskyn, mitä tämän kaupan aikana on tullut. Että moi, mä oon Reija Vilppola ja tosiaan minä ja mun puoliso Marko Alahuhta nähtiin tuo ilmoitus tuolla sosiaalisessa mediassa Kaisan tilillä, että Pompsup on myynnissä. Sitten vartin päästä mies sanoi, että et tunneksä sen? Joo, tunnen. Mä laitan viestiä ja siitä sitten lähti. Jännityksellä tässä tosiaan odotellaan ja se innokkaana lähdetään. Siinä vaiheessa, kun kirjoiteltiin esikauppakirjoja ja kauppa oli niin, kuin niin sanotusti selvä, niin silloin oli kyllä kauttaalta niin kuin hyvä. Oli mukavaa, että oli löytynyt niin kuin ostajat, jotka on intoa ja paloa täynnä sitä kohtaa, mitä me oltiin yli 12 vuotta tehty ja pyöritetty. Ja heillä oli uutta motivaatiota siihen ja sitten taas toisaalta ajatteli, että tämä meni just niin hyvin kuin se vaan voi mennä. Oli hyvä fiilis kaiken kaikkiaan. Siinä kohtaa siitä firmasta luopumisen tuska oli niin kuin pitkälti häipynyt, et ei tullut enää sellaista, että mä en halua myydä, että älkää vaan allekirjoittako niitä, vaan enemmänkin oli sellaista hyvää fiilistä siitä, että se oli, niin kuin, se oli jossain määrin käsitelty, että varmasti tulee haikeutta ja sellaista, mutta ei enää sellaista, että ei vaiskaa, että mä en haluakaan myydä tätä ja näin, että sen asian kanssa on niin kuin tunteet selvänä. No jos oma yritys rupeaa tuntumaan siltä, että tämä ei ole enää se mun juttu, koska kyllähän ihmiset kasvaa sen yrityksen mukana ja välillä voi ollakin sitten, tai se yritys ei enää olekaan välttämättä niin lähellä tavallaan sydäntä, että haluakin tehdä jotain muuta ja maailma muuttuu koko ajan, tulee uusia juttuja, niin kun maailma muuttuu hurjaa vauhtia, niin se, että siinä voi omatkin ajatukset välillä muuttua ja tulla semmoinen, että haluakin tehdä jotain muuta. Jos se siltä tuntuu, niin ei muuta kuin yritys myyntiin ja sitten jotakin semmoista kohti, mikä itseä kiinnostaa enemmän.